Happonesto, Hautamäki siinä 6 kärki. Ja Antonin Hajek, kevytrakenteinen, hyvä liitäjä, jonka suoritukset ovat olleet myös erinomaisia 2 kilpailupäivän aikana. Nyt näyttää siltä, että Hajekille on kyllä tarjolla vahva vastainen virtaus. Sauner ei ole saanut lähetkään näin hyviä vastaisia virtauksia. 223,5 metriä. Tämän päivän ensimmäisellään Hajek tulee korkealta ja jiitelee pitkälle 230 metrin paremmalle puolelle. Tätä Tuuli jo lupasi. Se oli selvä. Hajek hyppää oman ennätyksensä. Entinen oli 228,5 metriä. Ja nyt peräti koko kilpailuviikon pisin hyppy 236 metriä. Puomilta 19. Tšekin Antonin Hajek 236 metriä. Hajek on kiilaamassa itsensä 10 parhaan joukkoon. Sen verran hyvä hyppy tämä oli. Ja kuten näette, korkealla ilma on välissä varmasti 15 metriä tuolla lakipisteessä, kun Hajek liitelee ja sitten alastulo. Se on tasajalkaa valitettavasti tähän pitkään hyppyyn, mutta eihän siinä mitään väliä. Jirutek ja kumppanit valmentajalavalla tuulettavat ykköstilaa. Antonin Hajek 203,5 metriä, 210,5 metriä, 223,5 metriä ja 236 metriä neljännellä.